Kauden rentouttavin kasvohoito on gua sha-kasvohoito. Se kirkastaa ihoa, poistaa turvotusta ja kohottaa ilmettä. Samalla iho saa kosteutusta ja kehosi rentoutuu. Hoidon alkuun ihollesi tehdään heleyttävä pH-kuorinta ja kuorinnan jälkeen iholle kerrostetaan tarpeiden mukaiset kasvovedet, seerumit sekä kasvonaamio ja kasvoöljy. Tuotteet imeytetään ihoon sekä käsin tehtävällä lämmittävällä hieronnalla että lymfaattisella gua sha-hieronnalla. Hoito on erittäin rentouttava, sisältää paljon hierontaa ja sopii myös todella herkälle iholle. Kauden gua sha-kasvohoito tehdään suomalaisella Unna Nordic-sarjalla. Hoidon päätteeksi saat mukaasi Unna Nordic säde voidemaisen silmän ympärysseerumin. Samaa tuotetta käytetään myös kasvohoidon aikana. Tervetuloa rentoutumaan lämpimään petiin!